God kväll, hyvää iltaa, arvoisat kuulijat. Jag kommer att hålla mitt föredrag på finska, men ni kan jättegärna ställa frågor även på svenska sen efteråt. Mä olen siis taustaltani ja tieteenalaltani yleislingvisti, yleisen kielitieteen edustaja. Mun varsinainen oma tutkimusalani on kielitypologia, joka tarkoittaa tämmöistä maailmanlaajuista kielten vertailu, eli pyritään ymmärtämään sitä, millaisia ihmiskielet ovat ja miten ihmiskieli toimii vertailemalla periaatteessa kaikkia maailman kieliä. Mä olen jonkun verran ollut tekemisissä myös vähän tutkittujen kielten dokumentaation kanssa, joka on läheisessä yhteydessä tähän kielitypologiaan, jonkun verran tehnyt tutkimusta koltansaamesta. Mun oikeastaan pääasiallisia tutkimusaiheita on ollut negaatio, kielen ilmaisu maailman kielissä, ja se on aihe, jota mä nyt viime aikoina olen eniten tutkinut, mutta ajattelin nyt kuitenkin, että tämä kielten kompleksisuus, jonka kanssa on jonkun verran myös ollut tekemisissä, niin saattaisi olla tämmöinen tällaiselle monitieteisille yleisölle kiinnostava aihe. Mä oikeastaan luon tämmöisen katsauksen viimeaikaiseen tutkimukseen ennemminkin kuin, että esittelisin jotain viimeaikaisia omia spesifejä tutkimuksia, niin toki siellä on jotain mun omia tutkimuksia myös mukana. Eli mä lähden liikkeelle tämmöisestä ekvikompleksisuushypoteesista, jolla tarkoitetaan hypoteesia siitä, että kaikki maailman kielet ovat jollain tavalla kokonaiskompleksisuudeltaan yhtä kompleksia, yhtä monimutkaisia. Sitten jonkun verran kompleksisuuden määrittelystä ja kielten vertailusta, ja sitten aion jonkun verran puhua kompleksisuudesta ja kielten ekologiasta, eli miten kielten kompleksisuutta on suhteutettu siihen ympäristöön, jossa kukin kieli elää. Mutta lähdetään liikkeelle tästä ekvikompleksisuushypoteesista, josta oikeastaan tämä viimeaikaisen, noin viimeisen 20 vuoden aikana aika vilkkaana käynyt keskustelu kielten kompleksisuudesta, josta se oikeastaan kaikki lähtee. Eli tämä ekvikompleksisuushypoteesi sanoo, että kaikki kielet ovat yhtä monimutkaisia kokonaisuudessaan, kompleksisuus yhdellä kieliopin alueella tai yhdellä kielen alueella kompensoituu yksinkertaisuutena toisella. Ja jos me lähdetään vähän kauempaa historiasta ja mennään 1800-luvulle, anteeksi, niin meillä on tämmöinen, sanoisiko, kolonialistinen, imperialistinen, rasistinenkin ajatus siitä, että eurooppalaiset kielet ovat ehkä parempia kuin toiset, ja sitten jossain muualla päin maailmaa puhutut kielet eivät ehkä ole ihan saman arvoisia, ne on ehkä vähemmän sofistikoituneita, primitiivisempiä, joskus ehkä myös yksinkertaisuus liitetään tähän. No, nykyajattelussa yksinkertaisuudella ja primitiivisyydellä ei ole mitään tekemistä keskenään, ja tämä kompleksisuus, yksinkertaisuus ei ole millään tavalla arvottava käsite, ja toki yksinkertaisuus voi olla myös positiivinen suure. No sitten, kun tullaan 1900-luvulle, niin mä halusin ottaa yhden tämmöisen sitaatin tämmöiseltä amerikkalaisten alkuperäiskielten tutkijalta kuin Edward Sapirilta, jolla on oikeastaan hyvin tämmöinen nykyaikainen ja analyyttinen lähestymistapa tähän asiaan. Hän sanoo, että kulttuurin ja kielen kompleksisuuden välillä, miten sitten kulttuurin kompleksisuus määritelläänkään, että sillä ei ole mitään niin kuin tämmöistä yhteyttä, että meillä on yhtä lailla korkeakulttuureita, joilla voi olla yksinkertainen kieli, ja sitten meillä on enemmän ruohonjuuritason kulttuureita, joilla voi olla monimutkainen kieli, ja päinvastoin. Eli Sapir näkee tämän ikään kuin aika, voi sanoa nykyperspektiivistä, aika modernisti tämän asian. Mut sitten valtavirta-ajattelu 1900-luvulla on ollut tosiaan se, että voisi ajatella, että tämä on oikeastaan niin kuin vastareaktio tähän 1800-luvun rasistiseenkin ajatukseen, että eurooppalaiset kielet olisivat parempia, niin meillä on
sitten ehkä siihen noussut tämmöisenä, voisi sanoa poliittisesti korrektina vastavoimana, vasta-ajatuksena tämä ekvikompleksiushypoteesi. Tässä on yksi tunnettu lainaus Hockett-nimiseltä kielitieteilijältä, joka muotoilee tämän ekvikompleksiushypoteesin tässä juuri niin, että jos joku kieli on lauseopissaan monimutkaisempi, niin sitten se on vastaavasti muoto-opissaan morfologiassaan yksinkertaisempi ja päinvastoin. Mielenkiintoisesti Richard Hudson 80-luvulla teki listan tämmöisistä 83 asiaa, joista kielitieteilijät ovat samaa mieltä. Ja tämä oli yksi asia sitten, jonka hän tässä nosti esille, eli myöskin sen juuri tämän, että kielet ovat yhtä komplekseja. Joo, eli todellakin tämä ekvikompleksisuusajatus on ollut 1900-luvun jälkipuoliskolla vallalla oleva käsitys, mutta sitten viime aikoina sitä on tosiaan ruvettu kyseenalaistamaan. Kysytään, mihin se perustuu, onko sitä empiirisesti testattu, mikä olisi se mekanismi, joka jollain tavalla tasaa kielten kompleksisuuden, ja voidaan kysyä myös, mitä motiiveja, ideologioita hypoteesin taustalla on. No, mä viittasin jo tähän vastareaktioon 1800-luvun ajatteluun. Sitten myöskin, jos ajatellaan erilaisia kielitieteen koulukuntia, niin tämmöiset universalistiset koulukunnat, jotka olettavat, että kielioppi on synnynnäistä ja kaikille kielille oleellisesti samaa, niin niiden on ehkä vaikeampi hyväksyä sitä, että kielten välillä voisi olla eroja niiden kompleksisuudessa. Eli nyt kysytään sitten, että eroavatko kielet kompleksisuuden suhteen, mitä kompleksisuus on, miten sitä mitataan, kuinka kieliä voi vertailla kompleksisuuden suhteen, mihin kompleksisuuserot perustuvat, miten ne korreloivat sosiolingvististen tekijöiden ja muiden kielen ekologisten muuttujien kanssa. Ja joitain näitä kysymyksiä mä nyt tässä vähän koskettelen. Ihan lyhyesti siitä, miten kielen kompleksisuutta on kielitieteessä määritelty, oikeastaan kahdella eri päätavalla. Toinen kiinnittää huomiota tai lähtee enemmän tämmöistä niin kuin matemaattisesta, objektiivisesta, teorialähtöisestä perspektiivistä, ja sitten toinen suhteuttaa sitä puhujiin, on tämmöinen käyttäjälähtöinen määritelmä, ja silloin oikeastaan puhutaan ennemminkin siitä, että mikä on vaikea oppia, mikä on vaikea prosessoida. Ja nämä on oikeastaan kaksi eri asiaa, ja meidän on ehkä parempi puhua kompleksisuudesta vaan tässä ensimmäisessä merkityksessä tämmöisenä todellakin enemmän objektiivisena, teorialähtöisenä, matemaattisena, informaatioteoreettisena käsitteenä. Tietysti mielenkiintoinen asia, miten nämä suhteutuu toisiinsa. Onko lisääkö kompleksisuus aina vaikeutta? Tässä vaikeus kielen prosessoinnin oppimisen vaikeudessa on huomioitava se myös, että eri tilanteessa arvat kielenkäyttäjät saattaa, sama asia voi olla vaikeaa tai helpompaa toisen kielen oppijalle tai ensikielen oppijalle, puhujalle tai kuulijalle, eli tässä myös eri kielenkäyttäjäryhmien intressit menevät vähän ristiin. Eli tämä relatiivinen näkökulma ei myöskään tarjoa semmoista yleistä määritelmää kompleksisuudelle. No, hyvin yksinkertaisesti kompleksisuutta voidaan tarkastella järjestelmän osien määränä, osien välisten yhteyksien määränä, systeemin kuvauksen pituutena, informaation pakkaamisena, puhutaan algoritmisesta informaation kompleksisuudesta, pakkaamisesta. Epäjärjestys on tietysti tässä mielessä maksimaalisen kompleksia, koska meillä ei ole mitään, millä me päästäisiin kiinni siihen. Ei ole mitään, miltä pohjalta me pakataan sitä informaatiota. Säännönmukaisuus sitten mahdollistaa informaation pakkaamisen. Mutta kun puhutaan kieliopin kompleksisuudesta, niin silloin me tietysti ollaan kiinnostuneita erityisesti niiden sääntöjen, kieliopin säännönmukaisuuksien kompleksisuudesta. Eli silloin me puhutaan oikeastaan siitä, mitä Gell-Mann on kutsunut efektiiviseksi kompleksisuudeksi, eli näiden
systeemissä olevien säännönmukaisuuksien tarkastelusta ja niiden kuvaamisen pituudesta, jos määritellään kompleksisuuskuvauksen pituutena. No niin, kielessä, nyt jos siirrytään enemmän kieleen, voidaan tietysti puhua systeemin versus produktin kompleksisuudesta, eli voidaan ottaa jonkun kielen kielioppijärjestelmä ja tarkastella sen kompleksisuutta systeeminä, tai me voidaan ottaa joku produkti, joku teksti, kirja ja katsoa, miten kompleksia siinä, se kieli siinä on. Nämä on totta kai toisiinsa yhteydessä, koska ne produktit on aina systeemin pohjalta tulevia tuotoksia. No, tässä kun kieliä on vertailu kompleksisuuden suhteen, niin sitten on kiinnitetty huomiota pääasiassa pariin tämmöiseen keskeiseen kriteeriin, yksiköiden määrään, esimerkiksi kielen äänteiden määrään, erilaisten kieliopillisten kategorioiden määrään, kuinka paljon joku kieli tekee vaikka sukudistinktioita, kuinka paljon kielessä on sijamuotoja, erilaisia leksikaalisia yksiköitä. Sitten toisaalta muodon ja merkityksen suhteen läpinäkyvyyteen, eli puhutaan tämmöistä yksi merkitys, yksi muoto prinsiipistä ja sitten siitä poikkeamista. Eli yksinkertaisinta on se, kun meillä yksi merkitys vastaa yhtä muotoa ja sitten kun tämä läpinäkyvyys hämärtyy, niin se lisää kielen kuvauksen pituutta. Erilaiset synonymia, homonymia, ilmiöt, erilaiset muodon vaihtelut, sulautumiset, ne kaikki lisää kompleksisuutta tässä mielessä. Globaali versus lokaali kompleksisuus tässä viittaa kielen kokonaiskompleksisuuteen versus sitten jonkun tietyn osa-alueen kompleksisuuteen. Minulla on tässä pari esimerkkiä nyt siitä, mitä esimerkiksi voitaisiin tarkastella, jos ajatellaan tätä systeemin yksiköiden määrää. Tässä on kartta siitä, miten eri kielissä, miten monta sukukategoriaa on eri kielissä. Euroopan kielissähän meillä on tunnetusti feminiini, maskuliini, jossain kielissä myös neutri, mutta sitten tätä suku- tai gender-termiä käytetään tässä kontekstissa kielitieteessä itse asiassa puhumaan nominiluokittelusta yleisemmin. Ne luokitteluperusteet voi siis olla jotain muutakin kuin nyt vaikka biologisen sukupuoleen pohjautuvia. Siellä voi olla elollisuus, jotkut tietyt kasvityypit, eläimet, ihan mitä tahansa, miten kukin kulttuuri sitten ympäristöään kategorisoi. Ja on kieliä, joissa sukujen määrä voi olla jossain kymmenenkin päällä helposti. Ja sitten erilaisia poikkeamia yksi muoto, yksi merkitysperiaatteesta, eli tästä transparenssista muodon ja merkityksen välillä. Meillä voi olla esimerkiksi, niin kuin tässä latinan esimerkissä, siellä on imperfektin indikatiivin pääte, johon on kumuloitunut kaksi merkitystä yhteen muotoon, aktiivin kolmannen persoonan yksikön pääte, johon on myös kumuloitunut useita merkityksiä yhteen muotoon, tai sitten jos me ajatellaan sitä vaihtelua tai niin kuin vaihtoehtoja taivutusparadigmoissa, silloin vaikka Suomen N-pääte, sillä voi yhdellä muodolla olla eri kohdissa useampia merkityksiä. Tässä nyt pitäisikin lukea, mä huomasin, että tässä pitäisi lukea tietysti, että monta muotoa ja yksi merkitys tässä jälkimmäisessä. Eli siinä esimerkkinä ruotsin de röda rummet, jossa meillä definiittisyys on ilmaistu kolme kertaa, yksi merkitys kolmella muodolla. Tai sitten paradigmaattisesti meillä on Suomen vaikka monikon genetiivissä useita eri vaihtoehtoja, nyt tässä tapauksessa ihan vapaassa vaihtelussa. No sitten jos me ajatellaan, että miten tämmöisiä voidaan nyt käyttää sitten tämän kokonaiskompleksisuuden mittaamiseen. Meillä on joitain tämmöisiä ehdotuksia kirjallisuudessa tämmöisiksi kokonaiskompleksisuuden mittareiksi. Tässä on yksi tunnettu, oikeastaan tämä on se tutkimus, josta tämä koko viimeaikainen debatti on varsinaisesti lähtenyt. Amerikkalainen lingvisti John McWhirter, joka esitti, että kreolikielten kieliopit ovat kaikkein yksinkertaisempia. Ja tähän tarkoitukseen hän sitten kehitti tämmöisen neljäkohtaisen kriteeristön. On ainakin yleisellä tasolla ilmaistuja kriteereitä. Hän soveltaa tätä niin, että hän ottaa aina kaksi kieltä kerrallaan ja tutkii niitä sitten
tarkasti, yksityiskohtaisesti. Sitten meillä on toinen esimerkki Joanna Nichols-nimiseltä amerikkalaisesta lingvistiltä, joka on myös täällä Helsingissä ollut meidän vierailevana professorina. Hän esittää tässä tämmöisen pidemmän listan ihan konkreettisia asioita, joita hän katsoo eri kielissä, fonologian, morfologian, syntaksin. Alueilta, kielen eri alueilta. Ja sitten hänellä on tässä noin 130 kieltä ollut tässä tutkimuksessa, joita hän on vertailut. Ja tässä nyt sitten, jos ajatellaan, että nämä piirteet jollain tavalla kuvaisivat kokonaiskompleksisuutta, niin hänen johtopäätöksensä tästä on, että sitä ei anna kauhean iso suurta tukea sille ekvikompleksisuushypoteesille, koska tämä jakauma ei ole kovin jyrkkä. Eli periaatteessa tämmöisen kokonaiskompleksisuuden jakauman pitäisi olla hyvin jyrkkä, ja sitten niiden yksittäisten alueiden jakaumien pitäisi olla paljon loivempia, jos tämä ekvikompleksisuushypoteesi pitäisi paikkansa. Eli ainakaan vahvaa tukea tästä ei saa. Näiden kokonaiskompleksisuuden mittareiden kohdalla tietysti on aika tämmöisiä keskeisiä ongelmia. Kattavuus, onko meillä, pystytäänkö me jotenkin kattavasti kuvaamaan niiden kielten kielioppi ja ottamaan vertailuun kaikki oleellinen niin, että me saadaan ikään kuin tarpeeksi hyvä kuva kokonaiskompleksisuudesta. Onko, ja mikä yleensä ylipäätään on eri kielen osa-alueiden vertailtavuus, jos joku kieli on jossain tietyssä ominaisuudessa kompleksimpi, voidaanko me kvantifioida näitä niin, että me saataisiin siitä sitten jotain vertailtavia lukuja, joista me voitaisiin ynnätä se kokonaiskompleksisuusluku. Eli nämä ongelmat on tunnistettu, ja oikeastaan on ajateltu, että katse olisikin parempi siirtää yksittäisiin kieliopin osa-alueisiin, niiden välisiin kompensaatioihin. Eroja kokonaiskompleksisuudessa havaitaan sitten, jos ne on tarpeeksi suuria. Jos esimerkiksi kaikki indikaattorit osoittaa samaan suuntaan, niin silloin me päästään tästä vertailtavuusongelmasta eroon. No niin, voidaan ajatella, että kaikki oli ehkä vähän niin kuin taustaa. Voidaan mennä sitten enemmän tähän kompleksisuuden ja kielen ekologian suhteeseen. Oikeastaan tämä keskustelu on aika pitkälle lähtenyt kontaktikielistä ja siitä ajatuksesta, että kielikontaktit usein yksinkertaistavat kieltä. On paljon puhuttu siitä, että pidgin- ja kreolikielet olisi yksinkertaisempia, yksinkertaistuneet siinä prosessissa, jossa ne syntyy. Siinä on paljon ei-äidinkielisiä puhujia, jotka tulevat yhteen, joiden keskeistä kommunikaatiosta nämä kielet sitten syntyy, tai erilaiset lingua francat, myös esimerkiksi englannin kieltä on, englannin kieli on nostettu esille tällaisena vähemmän kompleksina kielenä. Sitten on laajennettu tarkastelua kompleksisuuden ja kieliyhteisön sosiaaliseen rakenteeseen laajemmin kuin vain kielikontaktin osalta, myös kielen ja kulttuurin suhde, eli oikeastaan kielen ekologia laajasti ajateltuna. Ja kaikessa tässä on tietysti kyse myös kielen muuttumisesta, koska nämä kompleksisuuserot tietysti syntyy kielen muutoksen tuloksena. Toki voidaan puhua myös kompleksisuudesta ja kielikyvyn evoluutiosta, mutta siihen mä en tässä nyt sen kummemmin mene. Tässä on joitain huomioita sitten siitä, miten kompleksisuus ja kieliyhteisön tyyppi keskenään on tekemisissä. Peter Drudgill-niminen brittiläinen englannin kielen tutkija, murteiden tutkija, on jo pitkään puhunut tästä ajatuksesta ja kehitellyt tämmöistä sosiolingvistisen typologian tutkimussuuntaa. Sitten Östendahl on tämmöisen ruotsalainen tutkija, professori Östendahl on esitellyt tämmöisen maturaation käsitteen, jossa on ideana se, että kieli ikään kuin kasvattaa hiljalleen kompleksisuutta ja tulee ikään kuin kypsemmäksi ja kypsemmäksi silloin, kun se saa rauhassa ikään kuin kehittyä. Ja tämä vaatii tämmöisen suhteellisen niin kuin eristyksessä olevan yhteisön, jossa ei ole niin paljon kielikontakteja. Ja sitten meillä on tämä mainittu McWhirterin
maailman yksi yksinkertaisemmat kieliopit ovat kreolien kielioppeja, joka herätti sitten valtavan debatin ja oikeastaan toi tämän kompleksisuuden vertailun kielitypologien agendalle hyvin, hyvin vahvasti. Joo, sitten, no tämän oikeastaan, tässä on yksi kuva, joka nyt kuvaa sitten englannin kompleksisuutta suhteessa sisarkieliinsä. Tämä on tämän John McWhirterin tutkimuksesta, eli tässä hän on ottanut erilaisia kielen piirteitä, jotka ovat läsnä oikeastaan kaikissa germaanisissa englannin sisarkielissä, mutta ne on kaikki puuttuvat englannista. Ja tietysti tässä vasta-argumenttina usein esitetään, että tässä on nyt valittu semmoiset sopivat piirteet, jotka näyttää englannin yksinkertaisempana, mutta tämmöistä vastaavaa esitystä ei sitten ole kuitenkaan pystytte muista germaanisista kielistä tekemään. Ja tämän englannin yksinkertaistumisen McWhirter selittää varhaisilla kielikontakteilla kelttien ja skandinaavien kanssa englannin kielen varhaishistoriassa. Tässä sosiolingvistisessa typologiassa on siis idea, että sosiolingvistiset tekijät todella voivat muokata kieltä. Kieli on tämmöinen mukautuva systeemi. Ja tämä on tietysti monella kielitieteen, sanotaan erilaisissa teoreettisissa suuntautuksissa, ehkä aika vieraskin ajatus. Tässä on yksi sen suuntainen lainaus. In general, attempts to link language structure with extralinguistic factors are almost intrinsically suspect. Eli tämmöistä ajatusta ei joissain piireissä ollenkaan hyväksytä. Kieltä tarkastellaan autonomisena systeeminä, joka on irrallaan siitä yhteisöstä ja sen käytöstä kommunikaatiossa ja ihmisten välisessä kanssakäymisessä. No, Trudgill on sitten kahden tyyppisiä yhteisöjä tunnistanut nimenomaan kielikontaktin tyypin mukaan. Tämmöisessä yhteisössä, jossa on suhteellisen lyhytaikaista kontaktia, tämmöistä kielin oppimisen kriittisen periodin jälkeistä kontaktia, eli sen lasten kielen oppimisen herkkyysvaiheen jälkeistä kontaktia, jossa on paljon kyse aikuisten kielten oppimisesta, niin tämmöiset kontaktitilanteet johtaisi yleensä yksinkertaistumiseen, ja sitten tämmöinen pitkäaikainen yhteisellä maantieteellisellä alueella tapahtuva ja myös lapsen varhaisessa kielen oppimisessa vaikuttava kontakti voisi johtaa sitten monimutkaistumiseen. Eli kyse ei ole pelkästään siitä, että kontakti aina johtaisi yksinkertaistumiseen. Eli jos kielet elävät ikään kuin pitkään rinnakkain ja lapset oppivat useita kieliä, niin silloin nämä kielet saattavat ennemminkin antaa toisilleen lisää kuin yksinkertaistaa toisiaan. Puhutaan tämmöistä eristäytyneistä yhteisöistä, jossa sitten olemassa oleva kompleksuus säilyy, uutta kompleksuutta kehittyy tällaisten maturaatioprosessien kautta. Niissä on vähän toisen kielen oppimiseen liittyvää kontaktia, korkea sosiaalisen stabiilisuuden aste, pieniä yhteisöjä yleensä, tiiviit sosiaaliset verkostot, paljon yhteisesti jaettua tietoa. Ajatellaan, että kompleksuus tarvitsee tämmöisen katkeamattoman sukupolvien jatkumon kehittyäkseen. Ja puhutaan myös kielen identiteettifunktiosta jonkun verran. No meille suomalaisillekin on tuttua se, että me ajatellaan, että meidän kieli on jotenkin hyvin erikoinen ja hyvin, puhutaan, että suomi on vaikea oppia. Ja se on oikeastaan osa tämmöistä meidän kansallista myyttiä. Suomi ei tietysti ole nyt mitenkään erityisen monimutkainen kieli, eikä erityisen tämmöisen eristäytyneen yhteisön puhumakieli, mutta tämä ajatus siitä, että tällä kielen kompleksisuudella on tämmöinen niin kuin identiteettifunktio myös, niin se ei ole myöskään meille suomalaisille vieras. Tätä asiaa on nyt sitten erilaisia tutkimuksia viime aikoina tehty, jossa on saatu samansuuntaisia tuloksia siitä, kuinka kompleksisuus korreloi kontaktihistorian kanssa.
nämä tutkimukset on semmoisia, joissa on tutkittu yleensä kahden verrattu pientä määrää kieliä ja tunnetaan se kontaktihistoria hyvin. Sitten meillä on laajempia vertailevia tutkimuksia, jossa me ei voida tuntea niiden yksittäisten kielten kontaktihistoriaa eikä sosiolingvististä yhteisön sosiolingvistista tyyppiä, vaan niissä usein käytetään yhteisön kokoa tämmöisenä korvikemuuttujana edustamaan sitä yhteisön tyyppiä. Eli isot yhteisöt on tyypillisesti sellaisia, joissa on paljon kielikontaktia. Pienemmät yhteisöt on tämmöisiä eristyneempiä, joissa sitten on enemmän mahdollisuutta kompleksuuden kasvulle ja vähemmän todennäköistä se yksinkertaistuminen. No mä en tiedä, menenkö mä nyt näitä sen kuumemmin tässä kaikille, vai kuinkahan paljon mulla on aikaa? 5 minuuttia vielä, okei. No niin, mä olenkin mennyt nopeammin kuin olin ajatellut. Joo, harvinaista. 15 minuuttia on niin vähän, että sitä yrittää käyttää hirveän tehokkaasti. Joo, mutta näissä kaikissa tutkimuksissa nämä on tämmöisiä maailmanlaajuisia satojenkin kielten vertailevia tutkimuksia, mutta näissä on yleensä otettu sitten joku yksittäinen kielen piirre, lauseen osallistujien merkintä esimerkiksi, siis miten merkitään sitä, kuka tekee mitä kellekin, miten merkitään lauseen subjektia ja objektia, miten kompleksia se on, käänteinen korrelaatio yhteisön koon kanssa havaittu. Nichols tässä tutkimuksessaan, jota näytin aikaisemmin, kokonaiskompleksisuuden ja yhteisön koon kanssa myös löytää käänteisen korrelaation. Ja sitten Lupien Dale esittää tämmöisen linguistic niche-hypoteesin, jossa sanovat, että language adapts to the learning constraints and the unique communicative needs of the speaker population. Eli tämmöinen adaptaatioajatus. Kysymys on sitten tietysti, että kuinka hyvin tämä L1-puhujien määrä heijastaa toisen kielen oppijoiden, siis toisena kielenä kielen oppineiden puhujien määrää, koska tässä yksinkertaistumisessa tietysti nämä L2-puhujat ovat paljon tärkeämpiä. Heidän panoksensa siihen yksinkertaistumiseen on oleellinen. Ja jonkun verran näitä L2-puhujien määristäkin on dataa olemassa, mutta sitä on vaikeampi saada, se on paljon epävarmempaa, mutta sikäli kun sitä on käytetty, niin on saatu samansuuntaisia tuloksia. Mutta tosiaan tämä yhteisön koko on vain tämmöinen korvikemuuttuja muille sosiolingvistisille muuttujille, kuten äsken oli puhe, niin puhutaan eri laajemmin yhteisön ominaisuuksista kuin vain siitä kontaktin määrästä. Viime aikoina on kehitelty eri tapoja kerätä ja käyttää sosiolingvistista dataa tämmöisissä hyvin laajoissa tutkimuksissa. Ja nyt meillä tuolla yleisen kielitieteen oppiaineessa tai tieteen alalla Helsingin yliopistossa on Kaius Sinnemäen kieliopin adaptaatiota tutkiva hanke, jossa on tämmöinen kyselykaavake, questionnaire, kehitelty ja sillä on nyt sitten kerätään dataa laajemmasta joukosta kieliä, mutta tämä on meneillään olevaa tutkimusta, mutta tällä alalla paljon siis tapahtuu ja varmasti muutaman vuoden päästä tiedetään paljon enemmän siitä, miten sosiolingvistiset muuttujat korreloivat kielen kompleksisuuden ja muiden kielen piirteiden kanssa. Tässä projektissa ei siis keskitytä pelkästään kompleksisuuteen, vaikka kompleksisuus on siinä yksi keskeinen asia. No sitten ihan vielä jonkun verran maantieteellisestä jakaumasta ja siihen liittyvistä asioista. Jonah Nichols jo 90-luvulla totesi, hän oikeastaan tämän alan pioneeri,
komplikus oli yksi niistä kielellisistä piirteistä, joka korreloi korkean diversiteetin asteen kanssa. Eli sellaisilla alueilla, joissa on hyvin paljon kieliä, niin on tyypillisesti myös kompleksisempia kieliä. Ne on sellaisia alueita, joilla kielet elävät pieninä yhteisönä pitkälti paikallaan, ja tämmöistä laajaa kielikontaktia ei niin paljon ole. Myöhemmin hän on puhunut tämmöistä korkealla ja matalalla puhutuista kielistä, käyttänyt maantieteellistä korkeutta taas korvikemuuttujana niin kuin suhteelliselle eristäytyneisyydelle, eli ajatellaan, että korkeammalla puhutut kielet on todennäköisesti eristäytyneimpiä, ja havainnut sitten korrelaatiota näiden joidenkin kompleksusmuuttujien kanssa, eli opaakkiutta tai poikkeamia tästä läpinäkyvyydestä, yksi merkitys, yksi muoto periaatteesta. Ja toisaalta taas sitten alavampien maiden kielissä, jotka on helposti enemmän kontaktiyhteisöjen kieliä, on havaittu sitten, että on pienempiä inventaarikokoja, siis eri kieliopillisten kategorioiden inventaarit, vaikka sijajärjestelmien sijojen määrät, että tällaiset ovat pienempiä. Niitä on myös mielenkiintoinen havainto ihan leveyspiireistä päivän tasaajan lähellä puhutussa kielissä. Tämän Benzin tutkimuksen mukaan vähemmän kompleksisuutta tietyn mittarin mukaan kuin muilla maantieteellisillä alueilla. Ja tämänhän sitten hypotetisoi, että tämä liittyy jonkunlaiseen esihistorialliseen kontaktiin näillä alueilla. No ihan viimeiseksi mä mainitsen vielä, kun puhutaan kielen ekologiasta laajemmin, jotain on myös kirjoitettu kompleksisuuden ja kulttuurin suhteesta. Voi olla, että jotkut teistä on muistavatkin tämmöisen debatin tämmöistä Piraha-nimisestä Amazonilla puhutusta kielestä, josta Daniel Everett-niminen tutkija esitti, että siitä kielestä puuttuu joitain yleisesti kielissä esiintyviä piirteitä, kuten numeraalit, kvantifikaattorit, väritermit, lauseupotukset ja niin edelleen. Eli useassa mielessä tämä Piraha-kieli olisi varsin yksinkertainen. Tosin sitten hän toteaa myös sen, että sen kielen verbimorfologia on esimerkiksi hyvin monimutkainen, eli hän ei tee mitään väitettä kokonaiskompleksisuudesta. Hän selittää tämän kaiken kulttuurilla, eli kielioppi ja muut elämänalueet rajoittuu konkreettisiin ja välittömiin kokemuksiin. Välitön kokemus määritellään tässä niin, että jos kokija on puhehetkellä elossa oleva henkilö, niin voidaan puhua välittömästä kokemuksesta. Ja se on tässä Piraha-kulttuurissa ikään kuin semmoisista asioista puhutaan. Heillä ei myöskään ole luomismyyttiä. Eli tavallaan hänen mukaansa siinä Piraha-kulttuurissa ei ole kulttuurisesti relevanttia tehdä abstraktioita, jolloin sitten tämä heijastuu myös tiettyjen asioiden puuttumiseen kielestä. No tästä oli myös hyvin vilkas debatti sitten tässä viime vuosikymmenenä ja edelleenkin jonkun verran. Mutta lopetan nyt sitten tähän ja ehkä tuli aika käytettyä. Kiitoksia tästä jälleen hyvin mielenkiintoisesta esitelmästä, josta varmasti halutaan keskustella paljonkin. Pidetään aika lyhyenä tämä. Meillä on pikkusen mennyt aika pitkäksi, mutta siellä herra Tanskasella oli ensimmäinen puheenvuoro. Haluan kiittää esitelmöitsijä erittäin mielenkiintoisesta ja hyvin kompleksisesta esitelmästä. Olisiko Suomi paremmin tunnettu, jos suomen kieli olisi hieman helpompi ja verrattavissa johonkin muuhun kieleen, jota yleisemmin puhutaan? Tämä on yksi kysymykseni. Sitten olin huomaavinani, että käytit esitelmässäsi
sanoja kuin esimerkiksi opaakkisuus, eikö se ole niin kuin läpinäkyvyys tai jotain siihen suuntaan. Inventaaritarkastelu tai inventaarikoko, leksikaalinen diversiteetti. Tässä tulee mieleen melkein kompleksiluvun teorian oppitunti. Tämä oli vaikeammin ymmärrettävää joskus kuin ihan tavallinen Suomen tai Helsingin slangi. Mutta kiitos kaikesta huolimatta tästä hienosta ja mielenkiintoisesta esitelmästä. Kiitos kysymyksestä. Toivottavasti jotain kuitenkin siitä ymmärsi. Mä ajattelin, että tämä nyt ehkä olisi kuitenkin, että tässä olisi jotain myös täällä läsnä oleville lingvisteille ja sitten kuitenkin myös olisi pääkohdat ymmärrettävissä laajemminkin. Ja kysymys siitä, että Suomen, niin olisiko Suomi tunnetumpi kieli, jos se olisi, se riippuu varmaan missä piireissä, mutta lingvistipiireissä Suomi on hyvinkin tunnettu juuri sen takia, että se on hyvin tutkittu kieli, joka on aika erilainen kuin monet eurooppalaiset kielet. Ja sitten niin, Suomi on ehkä saanut vähän tämmöistä tunnettuutta sitä kautta myös, jos ajatellaan vaikka sitä, että voi olla, että J.R. Tolkienkin kiinnostui Suomesta sen takia, että Suomi oli vähän erilainen ja sitä kauttahan Suomeen on tullut paljon Suomen opiskelijoita ja se on lisännyt suomen kielen kiinnostavuutta. Mutta se, että siinä kysymyksessä oli ehkä presuppositiona se, että suomen kieli on vaikea kieli, niin se ei ehkä ole myöskään niin yksinkertainen asia. Totta kai suomen kieli on vaikeampi lähestyttävä sellaiselle henkilölle, joka osaa useita eurooppalaisia kieliä, mutta tietysti usein kielen vaikeudessa on kyse siitä, mitä pitää opetella ulkoa, ja koska suomen sanasto on aika erilainen, niin se on varmaan se suurin este tai kynnys. Onko muita kysymyksiä? Siellä rouva Lehiskova. Minä olen Helena Lehiskova. Prahan lingvistinen koulukunta totesi jo 100 vuotta sitten, että kielet eroavat paljon enemmän siinä, miten niissä on pakko ilmaista, kuin siinä, miten niille voi ilmaista. Oletko samaa mieltä? Ja onko havaittavissa joitakin tendenssejä siinä, miten näiden pakollisten kategorioiden käyttö kehittyy? Kiitos. Joo, olen toki samaa mieltä siinä. Ja itse asiassa monet näistä kompleksisuusmittareista on kiinnittää huomioon. Esimerkiksi tämä McWhorter käyttää termiä beyond communicative necessity, eli kiinnittää nimenomaan huomiota semmoisiin piirteisiin, jotka eivät olisi kommunikaation kannalta välttämättömiä. Toisaalta se on aika vaikea määritellä, että mikä on välttämätöntä ja mikä ei, koska meillä on esimerkiksi, jos ajatellaan sukukategorioita, niitä usein ajatellaan tämmöisenä kommunikaation kannalta ei välttämättöminä. Kielet tulee hyvin toimeen ilman sukukategorioita, mutta sitten taas sen kielen systeemissä, jossa ne on, niin ne on oleellinen osa sitä, miten se kieli toimii. Ja se kielioppi ei toimisi ilman sitä sukukategoriaa. Sitten herra Tarasti ja sitten vielä yksi kysymys, herra Sumelius. Ja sitten lähdetään jatkamaan seuraavissa asioissa. Kiitoksia. Tämä oli erittäin mielenkiintoinen. Ja minun kommenttini ja kysymykseni oikeastaan on tämmöinen teoreettinen. Nimittäin eikö ole niin, että tämän kielen takana on tämmöisiä semioottisia ja informaatioteoreettisia rakenteita, jotka vaikuttavat tähän kompleksisuuteen. Esimerkiksi meillä on entropian ja redundansin käsitteet. Siis entropia, monimutkaisuutta, kompleksista ja mitä enemmän on toistoa, redundansia, sitä niin kuin yksinkertaisempaa tämä kieli on. Ja myös tämä informaatioteorian
järjestys, epäjärjestys, banaali, rikas, ja saadaan 4 tämmöistä mielenkiintoista kategoriaa, että voisiko tätä ongelmaa tutkia niin kuin tältä kannalta jotenkin teorian mielessä? Joo, siis näitä informaatioteoreettisia käsitteitä on käytetty siinä entropiaa ja muuta, ja just tätä informaation pakkaamista ja redundanssia. Mä en nyt siihen sen kummemmin syvemmälle mennyt, mutta kyllä, lyhyesti, jos vastaan. Näin. Ja viimeinen kysymys, herra Sumelius. Kiitos. Jons Mielius, mä olen siis maatalousekonomi. Rupesin miettimään tätä käsitettä kompleksisuus, ja sitä mä pikkasen rupesin miettimään, että kuinka puhuttu kieli suhteessa kirjattuun kieleen. Niin onko tämä kompleksisuus, voisiko sitä, niin kuin, mä ajattelin niin kuin kiinan kieltä koko ajan, koska sitähän me tiedämme, että se on hyvin erilainen se kirjekieli ja se puhuttu kieli, mutta että onko tätä kompleksisuutta niin kuin ajateltu myös, että kuinka tavallaan tämä puhuttu kieli suhtautuu tähän verrattuna tähän kirjattuun kieleen. Pystyykö me niin ilmaisemaan itseä niin kuin oikein, mutta mä ajattelin, että onko tästä niin kuin joitakin tutkimuksia tai ajatuksia? Kiitos. Kiitos. Hyvä kysymys. Jonkun verran on siitä kyllä kirjoitettu. Puhutussa kielessä tietysti, kun konteksti on koko ajan läsnä, niin me voidaan jättää paljon asioita ilmaisematta ja me voidaan jättää niitä kontekstiin. Tässäkin tietysti puhutaanko me nyt produktin vai systeemin kompleksisuudesta ja missä määrin puhutun kielen ja kirjoitun kielen systeemi eroaa toisistaan ja missä määrin on kyse siitä, että miten sitä systeemiä käytetään, koska me voidaan kontekstista sitten päätellä asioita ja jättää ikään kuin asioita eksplikoimatta. Yksi asia, minkä on todettu kehittyvän kirjoitetun kielen kehityksen kautta, on tämmöiset sivulauserakenteet. Tästä on yksi tutkimus, joka on ihan siis Akkadin tuolta kielen historiasta vuosituhansien matkalta siitä, kuinka kieleen, kun sitä ruvetaan käyttämään kirjoitettuna, niin kehittyy tämmöisiä sivulauserakenteita, joita sitten kirjoitettu kieli enemmän tarvitsee kuin puhuttu kieli, koska kirjoitettu kieli joutuu ilmaisemaan asioita ilman, että se konteksti, puhetilanne on siinä apuna.